Lastenklinikoiden kummit on nyt Nesteen kanssa tehnyt jo reilun 10 vuoden ajan yhteistyötä ja Kärppienkin kanssa jo muutaman vuoden. Ja se on tietysti kovin mieluisaa, se on monitahoista ja monisyistä, että ei pelkästään se lahjoitus, vaan myöskin se, että Kärpät ovat näkyneet myöskin sairaalassa ja tuoneet sitä sellaista arkeen pientä pipinää. Lahjoitukset on tosi tärkeitä ja merkitys on tosi suuri. Näillä lahjoitusvaroilla on hankittu muun muassa tämmöinen videolaryngoskooppi ja sitten on hankittu keskoskaappi ja anestesiapöytä. Ihan pienimmät keskoset meillä hoidetaan keskoskaapissa, mutta viimeistään viikolla 32 vauvat siirretään sitten avopöydälle. Tässä on patja, joka lämpiää. Sitten täällä on ylhäällä vielä tämmöinen säteilylämmittäjä, jolla saadaan lisälämpöä. Vauvat tarvitsevat sinivalohoitoa. Meillä on mahdollisuus tällä pöydällä antaa myös tämä valohoito. Ja sitten tässä on vielä tutkimusvalo, on vaaka. Mutta se, mistä tulee meille kiitosta, niin on vanhemmat. Et silloin kun vauva on keskoskaapissa, niin on haasteellista hoitaa sitten kaapien sitä vauvaa. Mutta sitten kun vauva on tässä avopöydällä, niin vanhempien on todella paljon helpompi niin kuivitella vauva ja silittää, hyräillä. Ja totta kai vauva kuulee vanhempien äänen sitten ihan eri tavalla. Tämä laite videolaryngoskooppi, jonka hankkimisesta olemme hyvin tyytyväisiä ja että olemme saaneet sen hankituksen, se auttaa tulevia lastenlääkäreitä omalla urallaan. Tästä laitteesta on myöskin tutkimuksia, joissa on todettu, että se lisää onnistuneiden intubaatioiden määrää ja nopeuttaa sitä erikoistuvan lastenlääkärin niin kuin valmiuksien kehittymistä tässä. Ja se on tietenkin näiden pienempien potilaiden suuri etu. Kuka täällä on? Mikä sun nimi on? Mä olen siellä karkkipussi. Ole hyvä. Pitää olla rehellinen, että kun ei niin kuin konkreettisesti ei niin kuin tee sitä hirveästi, niin tämä on hyvä ehkä just niin kuin, hyvä oppia itsellekin, että mitä tämä niin kuin on ja merkkaa totta kai paljon ja ehkä se on sitten semmoista, mitä itse tajuakka, että se tekee tuo kentällä sitä hyvän tekeväisyyttä, niin varmaan monelle muullekin kuin näille lapsille täällä, että he ihmiset nauttii siitä, että me pelataan ja saavat siitä vähän elämän iloa sitten. Charity work is obviously huge. It's there's life outside of hockey and being able to contribute and help with all that causes. Obviously, it's great. No, Nesteen yhteiskuntavastuuseen kuuluu osallistuminen lasten ja nuorten asioita parantaviin ja elinympäristöä parantaviin hankkeisiin. Ja me ollaan tehty kummien kanssa yhteistyötä jo pitkän aikaa, reilu 10 vuotta, ja tämä on todettu hyväksi malliksi tehdä tällaista nelikantayhteistyötä oikeastaan. Ja me halutaan tällä osallistaa faneja hyvän tekeväisyyteen, se, että fanit kannustaa joukkuetta tekemään maaleja ja pelaajat sitten hoitaa sen maalinteon. Sen jälkeen Neste maksaa aina 100 € jokaisesta kotipelissä tehdystä maalista kummeille ja yhdessä sitten joukkueen ja kummien ja Nesteen kerran, niin me mahdollistetaan se, että sairaala voi hankkia näille lapsipotilaille niin ihan elintärkeitäkin laitteita. Ja tämä on se keino, millä jokainen oululainen fani voi osallistua lähisairaalansa lasten hyvinvoinnin tukemiseen. Tämä on aivan loistava yhteistyömuoto, jonka me tietenkin toivomme jatkuvan. Arvostamme sitä tosi paljon. Ja kiitoksia Nesteelle. Joo, lämmin kiitos Nesteelle ja Kärpille.